Meillä on pikkujoulut lauantaina, tänään on tiistai, elikkä keskitorstai perjantaina on 4 päivän päästä. Nyt lähdetään vikaa palaveriin. Perjantaina on koko päivä duuni, niin tarvii kaikki kynnelle kykenevät. Sitten siinä on sitä loppuvaara ottaa meiningissä porukalla vaikka yhdet, kahdet bisset. Ei pitää ryyppää, mutta silleen sitten loppuillasta. Ja kamerat saa mun lauantaina, kun juhlat loppuu siellä, niin 12. Sen jälkeen kaikki voi olla ihan vitun vapaasti ja vaan nauttii. Sikarastore on siinä, heti kun tulee meiningistä sisään, on sikarastore siihen oikealle. Siihen tulee narikat ja ne hoitaa narikat. Mutta silleen, että sä oot vähän niinku siinä semmonen turvamies siinä, niin sillä Roksalla on turvallinen olo. Ja kun se näkee sut, niin sillä on hyvä olo. Joku käy lotkuttaa leukoon, niin lentää kuin leppää aho pihalle. Ja Orsi, he needs to go fucking fast. Hän on ehkä meidän pelastava enkeli. Nyt tarvitaan enkeleitä. Avaa vaan se ovi. Joo. Kiitos. Moro. Kato, täällä on leijona, vahtikoira. Hello, hello. Jos jenny. Hello. Hei. Nyt tapahtuu seuraava. Lähdetään palkkaamaan raidalle. Oma baarimikko. Löydettiin sopiva ehdokas. Haluttiin jotain vähän eksoottisempaa. Jotain vähän erilaista. Ja mistäs muualtaan kuin suoraan Afrikasta. Lähdetään katsoa. So in future we have a lot of work, some good bar, and this is because we want to always Amaraina wants to be somehow different, and this is pretty good because you are from Africa, you are like exotic. Please don't tell me more to my wife. She's already telling me this every day. Yeah. But I just wanna tell you, so you know, and let's see what happens in future. No niin, siinä katsottiin vähän mitä Afrikassa hoituu noin baariin ja uimualtaiden rakentamista, niin ainoa mitä TikTok jo aina rupesi tässä miettimään, niin aina rupesi miettimään, että missä Afrikka sijaitsee tässä maailmassa. Enhän! Hei! No niin, näin on Amaraidalla. Tapaaminen meni siis oikein hyvin. Nyt meillä on Amaraidalla oma baarimikko, jos meillä on yksityistilaisuuksia tai jotain vastaavia. Hän on todennäköisesti todella taitava, näytti omaa matskua, mitä on tehnyt. Todella eksoottisia juomia, kaikkea sammakon silmiä kesken siellä drinkkiä. Ja se on vähän niin kuin Mona Lisa drinkki, kato, kun mä katsoin sitä. Ihan mistä vaan suunnasta katot siitä drinkkiä, niin se silmä kattoo sua aina. Se on vähän niin kuin Mona Lisan maalaus. Mut hei, nyt mennään eteenpäin. Tommy's leaving now. So he's not, he didn't see my message. He's fucking sleeping all the time. All the time. Okay, Gino, where are you coming from? Straight out the home. Hello. Nice to meet you. My pleasure. Sami. Jenny. Moro. Alistair, yeah. You actually look like Neymar. But you do. Right now you were like, and I was like, this is Neymar. Pitää olla oikeesti kiva fiilis ja sellainen kunnon pikkujoulutunnelma ja sellainen ihan viimeisen päälle. Et sit vaikka mieluummin käytät koko rahan, kun silleen pihistelee jostain hyvistä jutuista. Mutta siis tää oli se visio, mitä mun mielestä voisi laittaa kaikki, tiedätkö, tolvat kaikki, niin tällä nauhalla. Tällaista. Niin tiedätkö, ihan kierittää joka paikkaa katorajaa roikkumaan. Testataan Amaraida-drinkkiä, että passaako tämä meidän bileisiimme yllätysjuomaksi ihmisille. Tämähän on siis yllätysjuoma. Ja minäkin otan tästä nyt ensimmäiset höpsäsyn.
That's good! Otetaan vaan mut halutaanko me tehdä, kun meillä on tossa valmis drinkki, otetaan kuvat. Ja halutaanko me niinku kertoa, että tämä tässä on Amaraidan drinkki. Ja tää tulee olemaan... Eikö se ole pointti? Juu, juu. Juu. Jatkoillehan voi tehdä omaa. Niin. Sama sinne kohtaan. Niin, okei. Se on Amaraidan drinkki, jos ei sit on se supraa. Se voi olla ensi bileissä, erotiikkapileissä eri juoma. No on, et, et, et se on. Se on, siellä lilluu kortonkin jääpaloissa. Amaraidan erottinen drinkki. On vittu, kun tästä... Meille ei oo niin paljon niitä laseja. Moi! Mä laittelen täällä just jouluvaloi paikalleen, jolla me luodaan ja taataan ihana pikkujoulutunnelma meidän illan bileisiin. Getting ready. Blindilla. Hurjaa! Pumppaas pois. Jätetty ja petetty ja lillyllällillällillillä. Noni. Subscribe, motherfucker!